Tervetuloa Arskin ja Allun, kokkikorneri, ja se korneri on täällä. Mitä vittua? Noniin. Eli mitä te tarvitte? Kattila, vettä. Laitas tohon levyyn. Oha, vähän roisku sitten kanssa. No niin, ja monta snakkia otettu? No, Ota haarukka. reilusti laitetaan. Ei noin vähemmän vettä. Oota. Laita lisää vettä. 3. Mun käsi on ihan suolavedessä, vittu. Hyi vittu. Ota vittu se puhelin pois siitä vedestä. Kyllä se on pitäis kestää. Sitten, onko siinä paljon nakkeja? Oota, mä lasken. 1, 2, 3. Oota, 3. Huomaa, että me ollaan vielä peruskoulussa. 6, 8, 1 vielä. Ne on 9. Sä syöt sen. Vittu me käytiin kaikki meidän nakit. Eihän on täällä vielä. Muutama. Ai ja nyt otetaan Otto, me varmaan kiputaan siihen kohtaan. Tauko. Noniin, jatkuu. Noniin, nyt jatketaan. Äsken pois sieltä jääkaapilta. Noniin, nyt jatketaan pöydän kastaamisesta. Hanski. 3 haarukkaa. Joo, mä voin koskettaa. Et! Mä käyn ehkä pesee kädet. Mut venään vielä hetki. Vittu! Mä käyn pesee kädet. Oikeesti, ootko sä pilaat tän videon, kun sä kuvaat Arkkiin, kun se vetää vittu käteen? Paperia. Ei servettä. Ei oo servettä, ihan sama. Vittu! Tää on pusikko hommaa. Otto, tuu tänne kuvaamaan. Arski, laita noi ihme. Vitus vähän. Arski! Vitus vähän. Arski! Mutkis, mistä oot saanut nää? Mun vaijalla. Arski! Odota! Vittu pöydälle. Laita noi serverit takas tuolle pussiin. Venää mä raavin persettä. No. Just kävin pesä vittu ne kädet, nyt sä vetää Haista. En. Haista. Kuvaa ja haista. Ei vielä kiehu, hyvä. Ei kehu. Mikä hirkkari tää on? Paskin liäs ikinä. Meidän vittu ois vetänyt noin vittu ois kärähtänyt meidän liäs on semmoinen tehopesä. Keraamiliädet on paljon parempia kuin tommoset. Meillä oli tommonen joskus. Sähköliäs. Sähkömiestä vaistamista. Tää on sit mun veitsi. Joo. Tää on mun paikka. Tässä nämä Arskin ruokarutiinit. Vittu tää oikeesti kutittaa ihan saatanasti. Arski ota. Nyt mä voin auttaa. No, laita ne sinne. Mä ymmärrän, mä oon niinku vessa, sit tuolta sekoilyötä ja sit mun pitäis auttaa. Kuinkakin menee? Miten vitussa sä sait nää? Toinen pitää niinku tätä. Eiks nää vois vaan laittaa tänne? Noniin, ongelma ratkaistu. Laita tää tuohon. Tää pöydälle. Tuohon mun likainen. Hei! Ja muistakaa Pepsi Max, missä on Lionel Messi kuva on paras nakkeen kanssa. Sitten, jos tykkää liukkeista, kansi olla Pirkan tomaattiketsuppi. Se on niinku maukkainta ketsuppi ja halvin. Siis, jos haluatte ketsuppi, niin kannattaa. Tässä on selvä Snoop. Smokey every day.
Mobiili. Se hoitanut koko ajan melkein. No se ollaan teillä ja kun en mä uskalla koskea mihinkään. Paitsi sun vibraattori. Mä mun mutsin huoneen, siellä voi löytyä konsoja ja vibraattoreita. Mitä? Musta tuntuu, että tää kohta räjähtää. Ei kuulosta Ei. Ui vittu. Mut se pitäis kuulostaa. Älä kuvaa vitun niitä nakkeja. Video pausille. Vagina. Jatkuu. No niin, nyt ruoka alkaa olemaan jo vähän valmista. Arski voi aloittaa. Hei, Mistä on pihdit? Arski, ois sun ehkä sun hautanen. Ja haarukka. Kyllä mä vittu osaan ruokailla. Mä oon 8-luokkalainen. Kyllä mä en osaa laittaa ruokaa. Osa. No en osaakaan, kun vittu nää... Miten vitun pehmeitä nää on? No keitettyä. No ne on ollut ihan liian kauan vittu. Ei oo. Ai ei Toi oo. on hyvä aika. Otta saa sitten vikana, kun saa se kuvaa. Ai vittu saa polttaa käteen. Ota ne ehkä silleen tälleen ja käännä ne tälleen. Ota ne silleen. No kun vittu kun ne menee Silleen. paskaa. Ota ne silleen. Ai mun sormet. Vitun nakit. No niin siitä mä sanoin. Ne nakit juoksee. Nää nakit on tälleen vinoja. Helppo. Siis katsoo. Hyi. Ne on vinoja. No niin, Arski laittaa meidän kaikki ketjupit. Laita tälleen valumaan. Hyi vittu lähden. Maistetaan Pepsi Maxia. 5/5. Mä en tiedä, että ruoanlaitto voi olla näin hauskaa. Katsotaan